Niin, nyt avataan loput 5 pakkaa tästä Poromagian lahjoittamasta Elite Trainer-boksista. Lähdetään heti avaamaan. Mennään ensimmäisen pakan kimppuun. Ja näin. Sai psyykkinen energia. Ja tästä lähdetään katsomaan, mitä saadaan tällä kertaa. Täältä hän tulee. Dunsparce. Rapska. Ja Harjama Holo. Okei, okay, ihan jees. To the next one. Ja täältä tulee metallienergia. Joo, joo. Hoppippi, Makuhita. Quaxwell. Delivery Drone. Farigira. Oi, Therapeutic Energy. Aika cool, Reverse Holo. Miss Magius, Reverse Holona. Ja oho, Paldean Clotsire X. Tää on muuten hieno kortti. Kelpaa. Ja kolmas pakka käsittelyyn. Näin, energia. Fighting Energy. Pinchurin. Deino. Magikarp, nyt on hieno. Slowpoke. Spidops. Passimian. Reversal Energy. Mikä Freaky Bugs Reverse Holona. Slakotti Reverse Holona. Tää on muuten aika hieno. Ja Oddworm Holona. Aika hieno tämäkin. Hauskan näköinen mato. Sitten seuraava pakka. Onpas kiva, kun näitä pakkoja on näin paljon. Kelpaa kyllä. Tykkään availla. Vesienergia. Nyt tulisiko täältä Magikarp? Okei, tää ei ole se Magikarp, minkä mä haluan tästä setistä, mutta toi oli ihan kiva myös. Katsotaas, mitä täältä saadaan. Aika paljon samoja kuin äskeisessä pakassa, paitsi Mashif Reverse Holona. Raichu! Oi, nyt on hieno Raichu! Kattokaa, miten siisti! Uskomatonta. Tää on ihan sairaan hieno. Mä keräilen muuten Raichuja ja Pikachuja, niin tää on ihan sairaan hieno. Pistetään se varovasti tohon. Ja Boss's Order Holona. Tää on myös aika hieno. Ja nyt avataan boksin viimeinen pakka. Ja kovat on odotukset. Hyvät pullit me on jo saatu tähän mennessä, mutta vielä mä odotan jotain tosi coolia. Katsotaan mitä tulee. Noni, lähetään. Darkness Energy, Pomi, Larvitar, Deino, Sandygast, Therapeutic Energy, Choice Beltti, Pavmo, se on yksi mun suosikeista, Monkey, Reverse Holona, Floragato, Reverse Holona, ja päivän viimeinen kortti on Wigglytuff Holona. Okei, okay. Mut hyvä boksi kokonaisuudessaan. Tässä nyt sitten näitä loppuosan pulleja vielä, mitkä tällä videolla avattiin. Eli Rapska Reverse Holona, se on rarekortti myös. Boss's Orders, Harjama, Oddworm, Wigglytuffi, Paldean Clotsire X, hieno kortti mun mielestä. Sekä sitten tämä uskomattoman hieno Raichu. Tämä oli ehdottomasti mun suosikki koko tästä boksista. Ja sopii itse asiassa tosi hyvin tämän promo Pikachun kanssa. Vai mitä? Hei, mut kiitos Poromagialle todella paljon tästä boksista. Mä pääsin nyt hyvään vauhtiin näitten uusien korttien kanssa. Ja on todella kiitollinen tästä. Nähdään seuraavassa videossa. Avataan todennäköisesti lisää Pokemon-kortteja. Kiitos kaikille.